tulee sit kun se tulee. Mihin sä soitat? Mitä sä oikein tehty? Älä jumalauta! Nyt loppu se taputtelu, hei, kohta rupee läpittely. No! Vittu. Noniin, nyt lopeta se saatanan tihruuminen. Mä tiedän mitä sä oikein touhut siinä. Kuulit sä, älä ota mitään kuvaa. Ei tuu hyvä kuva nyt, hei. No! Ai helvetti! No! Nyt loppu! Ah! Ah! Sepi. Ah! Mitä mies? Sä riitti nyt. Duunia pukkaa. Näin menee. Meininki on hyvä. Asiakas soitti justiin ja tilasi yhden. No!